to breathe. Sometimes I need you to stay away from me. Täällä ei ole ketään, eikä täällä. Äiti, voinko mä tulla jo ulos? Voit. Äiti! Jaa, tulithan sinä, Pentu. Tiedoksesi, olen Hurricane. Ja olen Crashinkätyri. Ja sinä kuolet pian. Häh? Hurricane, miten kehtät näyttää naamaasi vielä täällä? Juokse, Pentu! Mutta entä sinä? Minä pidättelen sitä. Juoksen nyt vain! Et mahda minulle mitään, pätkä. Kuka olet, Pentu? Mä oon Roy. Mä oon Castin. Tule, vie sen nyt johtajan luo. Tuohon on... Roy! Pentuni! Tule tänne luolaan lämmittelemään. Mitä? Onko Roy sinun pentusi? On. Tämä menee yli hilseen. Miten niin menee yli hilseen? Lammas ei ole muita värttöä kuin tuo metsusi Livia. Kuka on Pennun äiti? Vanha laumalaiseni, joka lähti synnyttämään ennen kuin liityit. Aa, nyt mä ymmärsin.